halusin tehdä uuden esittelyvideon minun YouTube-kanavasta. Minä teen videoita politiikasta, historiasta ja myös yhteiskunnan asioista ja jonkun verran puhutaan myöskin filosofiasta. Ja myös historiasta aika paljon, että haluaisin myös toivottaa hyvää kesälomaa kaikille ja tehdä näistä YouTubea. Ja myös logon on tällä kanavalla, että tehdään näistä YouTubea. Yhdessä vaikutetaan yhteiskuntaan, parannetaan asioita ja kehitetään yhteiskuntaa paremmaksi ja jonkun verran ja myöskin maailmaa paremmaksi. Ja edistetään hyviä asioita. Tervetuloa minun kanavalle. Minun kanavaa saa mainostaa ja myös minun kanavasta saa kertoa asioita, minkälainen minä olen. Ja kiva kun pääsit minun kanavalle. Oletko sä valmis sukeltamaan mielenkiintoista asioiden maailmaan? Jos tulet mun kanavalle, oletko valmis sukeltamaan mielenkiintoisten asioiden maailmaan? Ja toivotan myös kaikille hyvää kesälomaa niille, jotka on lomalla. Itse olen jo ollut lomalla, minä pääsin jo viime kuukautena jo lomalle. Mutta se pidemmältä puhuta. Kiitos. Tilatkaa kanava, tykätkää ja muistakaa jakaa eteenpäin. Kertokaa minun kanavasta ja minkälainen kaveri minä olen. Ja sitten lopuksi tehdä näistä YouTube ja tehdä näistä internet. Tervetuloa sukeltamaan mielenkiintoisten asioiden maailmaan. Hyvää kesää kaikille.